Moikka! Tervetuloa takaisin kaupungin raiteille. Näillä raiteilla on kulkenut ratikkalinja 6 yli puoli vuosisataa ja sen toinen päättäri on ollut Arabiassa vuodesta 45 lähtien. Nyt tässä ei kuitenkaan kulje enää mikään ratikka. Miksi kutosen reittiä muutettiin, vaikka se toimi niin hyvin niin kauan? Tuntuuko sinustakin siltä, että Starin ratikkalinjoja muutetaan nykyään liikaa jatkuvasti? Ei ykään selvitetä, että mistä tässä on kyse. Kutonen ei ole toki ainoa linja, jonka vuosikymmeniä kestänyttä reittiä on muutettu viime aikoina. Muita esimerkkejä Ykkönen, Seiska ja vanha Kolmonen. Ykkönen kulki Käpylästä kaupunkiin Kruununhaan ja Kallion läpi jo 1953 alkaen, mutta reitti meni kokonaan uusiksi vuoden 2017 linjastomyllerryksessä. Seiskan lenkki kulki Töölöä ja Kalliota ympäri 1951 alkaen. Lenkki toki ulotettiin Pasilaan 1925 ja Kruununhakaan 1997, mitä linja kulki renkaana aina sinne vuoteen 2017 asti. Kenties ikonisin näistä on kuitenkin linja 3, joka kulki 1920-luvulta aina 2010-luvulle asti kahdeksikkoa reitillä Töölö, Kaivopuisto, Bulevardi, Kallio ja toisinpäin. Vuoden 1991 linjastouudistuksessa linja sai eri kiertosuunnalle tunnukset 3B ja 3T, joista 3B vei keskustasta Berghelliin ja Brunnsparkeniin ja 3T Töölöseen ja siihen toiseen suuntaan. Tämäkin lenkki purettiin vuonna 2017, vaikka alkuperäiset linjatunnukset vaihdettiin pois jo 2009 ja toisen kerran vuonna 2013. Kolmosen reitti oli ikoninen ennen kaikkea siksi, että se kiersi kaikki Helsingin nähtävyydet. Ja matkan varrella kuulutettiinkin kaikki nähtävyydet suomiksi, ruotsiksi, englanniksi ja saksaksi. Nämä linjat 1, 3 ja 7 ehti kulkea usean sukupolven ajan samoja reittejä. Kaupungilaiset ehti oppia ne paremmin kuin omat taskunsa. Miksi näitä linjoja piti muuttaa? Pääsyyllisiä tähän on 2 kappaletta. Uusien raiteiden rakentaminen ja rengaslinjojen purkaminen. Helsingissä on rakennettu paljon uutta ratikkarataa viimeisimmän vuosikymmenen aikana. Ensin 2010-luvun vaihteessa Alppilaan, Viikonkadulle, Kamppiin ja Jätkäsaareen, sekä ihan viime vuosina Reijolan kadulle ja Telakkakadulle. Osa näistä muutoksista pystyy vastaamaan muuttamatta vanhoja linjoja. Alppilaan tuli ratikka 9, joka korvasi entisen bussilinjan 17. Toisaalta 9 jatkettiin pian Jätkäsaareen. Tänne kuitenkin tarvittiin 9 lisäksi jokin toinen linja, mikä käynnisti ketjureaktion. Jokin linja piti siirtää tänne 9 kaveriksi, jolloin joku kolmas linja piti siirtää sen toisen linjan paikalle ja niin edelleen. Tässä tapauksessa Seiskan lenkki purettiin päättyväksi Jätkäsaareen ja Pasilaan, jolloin Länsi-Pasilaan tarvittiin uusi ratikkalinja, joka saatiin purkamalla taas kolmosen lenkki, jolloin kolmosen lenkin toiselle hännälle piti etsiä uusi päättäri Meilahdesta. Samassa rytäkässä tehty 1 siirto Kalliosta Töölöön tehtiin toki eri syystä. 1 tehtiin eräänlainen apulinja 2, 7 ja 8, jolloin Mäkelän kadulle, Hesarille ja Etu-Töölöön saatiin paremmat yhteydet ilman, että vanha 1 reitti olisi jäänyt liian pahasti paitsioon. Mutta entä se rengaslinjojen purkaminen? Sekä 7 että 3 lenkkien kohtaloksi tuli käytännössä päätepysäkkien puute. Päätepysäkkejä niillä aikataulutettua ylimääräistä seisonta-aikaa tarvitaan ajan tasaukseen, eli aikataulussa pysymiseen. Rengaslinjoilla tämä johtaa 2 mahdollisuuteen. Joko linjan aikataulut ovat täysin epäluotettavia, tai sitten renkaalla on ajantasauspysäkkejä, joiden ohi matkustaminen on törkeän hidasta. Myllerrystä on tehty siis paljon viime vuosina, mutta miten näiltä myllerryksiltä säästettiin koko 1900-luvun loppupuolikkaalla? No, yksinkertaisesti siksi, että ratikkaverkostoa ei rakennettu niin paljon, että se olisi edellyttänyt linjastomuutoksia. Esimerkiksi tänne Pikku-Huopalahteen pidennettiin linja 10, mutta se ei johtanut muihin muutostarpeisiin.
1960-luvulla ei rakennettu yhtään uutta reittiasuutta, ja koko ratikkaverkosto meinattiin purkaa sen ajan autohulluudessa. 1970- ja 80-luvuilla rakennettiin raiteet Pasilaan ja etäiselle Katajanokalle, 1990-luvulla Pikkuhopalahteen ja ihan 2000-luvun alussa Arabiaan. Siinä olikin kaikki, mitä ratikkaraiteita rakennettiin 50 vuoden aikana. Kaikki muut raiteet on rakennettu pääosin 1910-, 20- ja 50-luvuilla. Selvitetään ihan mielenkiinnosta vielä yksi asia. Onko niiden aika ratikkalinjastoista säilynyt muita linjoja? No, onhan meillä. Kasi on kulkenut aika lailla samaa reittiä Roolahdesta Meklua, Brunskia ja Hesaria pitkin itäiseen kantakaupunkiin vuodesta 1930 alkaen, siis kohta jo 100 vuotta. Nelonen on kulkenut vuodesta 1951 alkaen Munkkinimestä keskustaan Manskua pitkin, ja samalle kadulle tuli 10 1955. Kaikista vanhin linja on kuitenkin 6, joka on kulkenut Hämeentietä pitkin keskustasta Vallilaan vuodesta 1928 alkaen. Linja pidennettiin Arabiaan 1945 ja Hietalahteen 1959. 6 säilyy sillä reitillä aina tähän vuoteen asti. Linjaa pidennettiin tänne Eiran rantaan uutta Telkakadun rataa pitkin. Ja lähivuosina sitä pidennetään aina tuonne Hernesaaren kärkeen asti. Se ei myöskään jääne ainoaksi linjastomuutokseksi lähivuosina. Lähivuosina valmistuu loput Jätkäsaaren ratikkaverkosta, raitiotiekiskot Hernesaaren ja Ilmalaan, Länsi-Pasilan-lenkin suoristus ja uusi kääntöpaikka Meilahteen. Näille radoille onneksi saadaan helposti liikennettä pidentämällä nykyisiä linjoja. Suurempi haaste sen sijaan tulee täysin uusista suurista ratikkahankkeista. Ratikkaverkoston pituus on tuplaantumassa, jolloin linjastoa pitää taas muuttaa. Helsinki on päättänyt rakentaa Kalastaman raitiotien, niin lisäksi koko seudulle on tulossa aika monta pikaratikkaa. Raidejokeri, Vihdintie pikaraitiotie, Kruunusillat, Viikinmalmin pikaraitiotie, Vantaan ratikka ja Tuusula Boulevardin pikaraitiotie. Näiden hankkeiden vaatimia linjastomuutoksia ei ole kuitenkaan vielä suunniteltu, ja pikaratikat ylipäänsä on taas aihe toiselle videolle. Sitä ennen pidetään kaupunkiraiteilla. Joko linjan aikataulut ovat täysin ajantasapysäkkejä, joiden ohi... mitä mä just luin? Aikataulut ovat täysin pysäkkejä. Joo, kyllä.